14 Schroderus Kaapo, 17 Kiveä Ville, 18 Pisteen Antti, 19 Rantaniemi Iiro, 21 Parkinen Oulu, 23 Virankari Antti Jussi, 25 Leinonen Anton, 29 Soron Roope, 32 Aho Eimi, 40 Leinonen Joonas, 50 Kallola Eetu, 55 Paulen Peeti, 70 Lämsä Valtteri, 74 Kaisinen Elias, 28 Lauka Akku. Toimin henkilöinä toimivat päävalmentaja Jari Räätänen, valmentaja Mika Kaare, luotaja Kari Pakkanen ja Juha Lehmas toimii joukkueen johtajana. Ja kotikoukkue KPI. Seuraavalla kokoonpanolla. Numero 15, Mikko Pauja. 22, KPI Saburi. 23, Suomisivu Saburi. 24, Laittori. 25, Ojanen Keikka. 26, Palosalari Iväsy. 38, Morsson Rasmus. 42, Kuronen Peetti. 49, Kaisu Antti. 50, Mäkinen Ossi. 55, Tapio Ohto. 60, Tutulainen Patri. 70, numero 28.
viimeinen vai umisosa. Thank you.